Olen tosiaan Viktori Pesonen, Rebekan nuorin pikkuveli. Spirit Eagle Pesonen, a.k.a. Facebook-julkis. Iikäs tuttu. Mä vedän täällä biisin, mikä on mitä mä ja Repso ja Late ollaan hirveän paljon soitettu. Ja tää on mulle Repsu, sä tiedät, että sä olet mulle erittäin rakas. Mä en olis sama ihminen, mitä mä oon nyt, jos sulla ei olis olemassa. Mä en olis muuttunut Helsinkiin silloin, kun sä kehotit vaan muuttamaan. Ja sä oot saanut mun elämässä ihan järkyttävä iso muutoksen aikaa. Ja positiivinen muutos. Ihan siis sä oot ihan korvaamaton. Sä oot ihan niin, siis mä en pysty edes. Ei susta ei oo yhtä sanaa, mitä mä voisin sanoa, mikä kuvailisi. Sä oot ihan mielettömän ihana ihminen. Ja tää on sellainen biisi. Tää ei tuu oikeuksissa muuta kuin Repsun äänellä tää biisi. Koska tää on Repsun biisi. Tää on Narrow Sparkling Crazy. Ja mä oon tehnyt tästä tällaisen hipsteriversion, koska mä oon tällainen hipsteri itekin. Tein nyt tällaisen ja niin. Rakastan sua ihan äärettömän paljon. I remember when I lost my mind. There was something so special about that place. Even your emotions have an echo in so much space. Jatkuu tahdilla. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Possibly. And I hope that you're having the time of your life. But think twice. That's my only advice. Come on now, who do you think you are? Ha ha ha, bless your soul. You really think you're in control? Well, I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're crazy. Just like me. My heroes had their heart to live their lives out on a limb. And all I remember is thinking I wanna be like them. Ever since I was little,
know it looks like fun, and it's no coincidence I've come, and I can die when I'm done. Maybe I'm crazy. Maybe you're crazy.